very fucking nice. Løkken, Denmark. Very nice, boys, very nice. Tässä olen! Tässä olen.
Ja Jarmokin, niin siinä hienosti ja hyvin on korkeutta, niin voit ihan hyvin ottaa siitä vaikka 20 metriä ulos, niin se toimii. Niin Jarmokin siinä sä oot ihan hyvin siinä hyvät korkeudet, niin sä voit ottaa ihan reilusti siihen ulommaksi ja lentää siinä olopana, niin... Beautiful. Beautiful, beautiful.
päälle, jos kuule. Oh, fuck, Manny. Beautiful.
Thank you.